Morjes, morjes, se on Vespa tässä. Nyt olisi pieni aivopähkinä tässä mulla koneella teille. Voidaan yhdessä selvittää tämä. Eli on pellolle tullut taas uusi viljapeltokuvio tai peltokuvio, koska niitä ilmestyy myös muille pelloille kuin viljapelloille. Niin peltokuvio. Ja siinä on binäärikoodi taas muuten nytten, niin selvitään yhdessä sitä binääriä. Että mikä viesti siinä on meille. Mä oon tää itse jo selvittänyt, mutta käydään tää yhdessä nytten läpi. Mennään tänne näytön puolelle. Orat, eli tänne Suomen Kaakisen liiton Facebook-ryhmä oli tullut tämmönen. Kiitos lisäjälle. En nyt näytä hänen nimeä, mä en tiedä haluatko hän on, että hänen nimi on esillä, mutta kiitos, tiedät kyllä ketä olet. Ois tossa koodia purettavaksi anyone. Eli tässä näkyy tämä kuvio näkyy tässä. Ja sitten tässä on joku porukka, mikä on käynyt ottaa siellä kuvat ja niin edespäin. Niin, jos me avataan tosta tää suurelle näytölle. Niin mikä on binääri? Binäärikoodi on 1 ja 0, eli on kaksi teittiä. Se on joko päällä tai se on pois päältä. Ja siihen itse asiassa meidän kaikki koodi perustuu. Ja sitten siitä on sitten tehty C-kieli ja niin edespäin, ja sitten sen kautta tehdään ohjelmistot ja niin edespäin. Eli meidän tietokone ymmärtää vaan, että joku asia on päällä tai se on pois päältä. Sitten on AND ja OR gate ja niin edespäin, mutta se lähtee sitten 1 ja 0. Eli tässä me nähdään, että on niinku tämmöinen 8 merkin jono, eli se viittaa ASCII-koodiin. Siinä on 1-0 sarjaa tarvitaan siihen, että se muodostaa yhden merkin. Mutta tässä on se, että kun tässä on niinku vaalea on niinku tuonne alas painettu ja sitten on pystyssä oleva on tumma. Eli kumpi sitten on päällä ja pois, se voi päätellä kahdella eri tapaa, johtuu millainen nappula sulla on. Mutta yleensä pohjaan painettua 1. Niin yleensä pohjaan painettu 1, mutta se voi tulkita myös toisella tapaa, että johtuu nappulasta tietysti. Tai jos sulla on valokatkaisija, niin sehän menee kahteen suuntaan. Niin kuin ding, ding, sä et voi tietää, kun joskus se on toisinpäin se valokatkaisija. Niin tässä on tavallaan kaksi eri ratkaisua silloin, eli molemmat pitää käydä läpi. Tai mä suosittelen, että katsokaa molemmista tavoista niin kuin kaksi ekaa. Pistätte samalla, voitte avata nyt tämän välilehden, lähdetään yhdessä ratkaisemaan. Ja mä käytän pre-searchia, eli pre-search, mitä tää on nyt sanotaankaan. Koska tämä ei ole Googlen hakukone, tämä ei niinku sensuroi ja luokittele tuloksi niinku Google. Niin tällä, ja ei kerää mitään tietoisuutta ja niin edespäin, niin mä käytän tätä mieluummin. Eli presearch.com-sivustoon käytän hakukoneena. Ja mä pistän nyt binaarituteksi tuohon hakuun, niin tämä on tämä eka, tämä Rabbit-tablesin sivu on ihan hyvä tässä. Eli avatkaa se. Ja sitten kattokaa, että teillä on ASCII kautta UTF-8 siellä. Jos haluatte yhdessä ratkoa tätä, niin suosittelen, että ottakaa tämä. Koska tämä ilmeisesti ymmärtää sitä vähän laajemmin. Tai tämä on niin yleisesti käytetty, niin se kannattaa ottaa. Ja sitten suosittelen, että kirjoittaa tämä aluksi paperille tästä ylös. Eli jos me aloitetaan, että tämä on nyt 1, tämä tumma. Niin kirjoita tästä, ja sitten, että kumpaan suuntaan. Autanko täältä? Autanko täältä ulkopuolelta vai autanko sisäpuolelta? Niin tämänkin voi tulkita kahteen eri tapaa. Eli tässä on niinku, sun pitäisi tehdä 4 eri juttua ennen kuin sä pääset, mutta mä suosittelen, että sä aloitat niinku kahdesta lehdestä. Sä voit tehdä nämä kaikki, aloittaa täältä sisäänpäin ja tehdä nämä kaikki. Aloittaa ulkopäin ja sisäänpäin ja tehdä nämä kaikki. Tietysti se voi tehdä eri suuntiin, mutta se riittää, että sä teet nyt yhteen suuntaan. Koska sen sit voi, kun se merkki on selvillä, niin se voi lukea kahdesta eri suunnasta ja miettiä, mistä aloittaa, mistä lehdestä alkaa se viesti. Sekin on semmoinen mysteeri tässä, mitä me ratkotaan. Eli tässä voi nyt jokainen käyttää omiin CIA-päättelykykyjä tässä. Kun tänne voi lukea 4 eri tavalla, eli aloittajan ulkoa tai sisältä, se yksi suunta riittää. Ja sitten, niin kuin, siis mä tarkoitan tämä suunta,
tämä suunta on kaksi suuntaa, mutta se riittää, että menette yhteen suuntaan, koska se voi sitten, sen, kun se merkkijono on saatu, mutta siihen merkkijonon saamiseen meillä on neljä eri tapaa. Eli tai siihen, niin, että meillä tulee vaikka kirjaimia, että tämä on vaikka A, B, C, D, niin tota, se, että jos se on, jos aloitetaan väärästä suunnasta, niin sitten se on väärin. Mutta tota, niin se vaan selviää ratkomalla. Eli te voitte nyt kirjoittaa tästä, nyt aloitetaan aluksi ulkolehdestä ja katsotaan kaksi, eli tämä ja tämä. Eli nyt oletetaan, että tämä tumma on ykkönen. Eli 100 100 110. Eli kirjoittakaa se ylös, sitten pistätte väliä, eli siinä on 18 merkki tai 8 numeron binääri. Sitten toinen on 100 111 00. Noin. Nyt meillä on kaksi tämmöistä jo. Ja voitte kirjoittaa siihen, että sen yläpuolella, että tumma on yksi. Että tiedätte siitä sen, että miten on katsottu. Sitten otetaan tota toisella tavalla, että vaalea on ykkönen. Eli se on tästä tulee niinku vastakohta niinku numerosarjallisesti. Vaalea on ykkönen, eli se on 0, 1, 1, 0. Ootas nyt. Nyt menee sekaisin. Vaalea on ykkönen, eli 0, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1. Ja sitten uusi, eli 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1. Eli nyt meillä on kaksi tämmöistä. Ja ne voidaan lukea sitten kahdesta eri suunnasta, mutta se riittää, että sä oot kirjoittanut, sähän voit siitä paperilta sitten. Mä itse tein vähän tota monimutkaisemmin tää, niin tota... Mä en tiedä, kuuluuko ne motskarit, mitkä ajalle ohi tossa, mutta... Ootas nyt, mä menen täältä. Toivottavasti se näkyy teille, mutta... Peitän tuon ratkaisun tosta, mutta... Mä otin noin kaikki nyt tän tosta. Eli aloitin siitä alhaalta ja menin yhteen suuntaan. Ja täällä oletuksella, että tumma tai vaalea, niin mä tein nyt tein noin molemmat tossa. Mut se riittää, että sulla on kaksi, niin sä voit sit selvittää, että tuleeko järkeviä kirjaimia niistä. Ja sit sä voit tietää, kumpi on se oikea, ja sitten tehdä ne loput. Säästät aikaa siinä. Alright, eli noin. Sitten, kun te olette kirjoittaneet ne ylös paperille, niin te voitte sitten, menkää siihen binäärisivustoon, tai voitte tännekin suoraan kirjoittaa sen, mutta siitä paperilta laitatte sen tähän. Eli tämä tumma jutska oli silleen, että oli 100 100 110. Ja tota, sitten toinen, että siinä oli 100 111 00. Noin. Tuossa on toi tumman. Sitten painatte convert. Jos tuohon tulee muita kuin kyssäreitä, jos siellä tulee kaksi kirjainta tai numeroa tai jotain, niin sitten olette selvittänyt sen askiin, mikä toimii. Eli nyt, jos haluatte selvittää itse loppuun asti ilman tota, että mä annan sitä ratkaisua, niin lähtekää testaamaan. Tähän nämä kaksi merkkiä aluksi laitetaan tummat tuohon. Eli siis tummassa on yksi, eli se me kokeilin kahden eri tavalla se. Eli se, jos te olette kirjoittanut paperilla puolelle tumma on ykkönen, ja sitten toiseen vaalia ykkönen, ja sitten sen alle sitten ne numerojutut. Niin tota, eli kun tälleen kuin mulla on, mä nyt näytän tästä vielä uudestaan. Joku ei tästä vaikea selittää, mikä tumma ykkönen, vaalea ykkönen. Siinä jutussa, kun siinä on niin kuin se pelto on painettu alas, niin se on vaaleita. Kun se on pystyssä, niin se on tummaa. Eli se on, siinä on kahta eri väriä. Niin sitten meidän pitää päätellä, että onko tumma ykkönen vai nolla. Niin tota, ja sitten onko nolla. Nollahan on sitten nolla. Kun... Jos me sanotaan, että vaalea on ykkönen, niin silloin tumma on nolla. Ja jos me sanotaan, että nolla on ykkönen, niin... Nolla on ykkönen. Tämä menee pääsekäsi. Jos vaalea on ykkönen, niin tumma on nolla. Ja jos tumma on ykkönen, niin vaalea on nolla. Eli se on aina, tietysti binäärissä on se. Niin kuin, tämä ehkä nyt selvittää. Eli jos tumma on ykkönen, niin sitten se sarja on tolleen. Sitten se sama sarja on sillä, että jos vaalea on ykkönen, niin se sarja meneekin tolleen. Se muuttuu päinvastaiseksi. Toisaalta sekin riittää, että kirjoittaa vaan toisen sarjan, ja sitten vaan, kun laittaa kirjoittaa siihen binäärijuttuun, niin sä voit lukea sen sitten päinvastaisena ja kirjoittaa sinne binaariohjelmaan. Mutta joo, tämä voi tehdä monelle tapaa.
Okei, toivottavasti mä selitän tarpeeksi hyvin ton. Mutta joo, niin tolleen sitten testaatte sen kahdella eri tavalla, eli se toisessa vaalea on ykkönen ja toisessa tumma on ykkönen ensimmäinen. Niin. Kansi testata nyt kaksi merkkijunaa, niin sitten. Eli voitte itse testata, sitten kun saatte se toimivaan, niin pistätte ne kaikki täältä, eli menette uudestaan siihen kuvaan ja otatte sitten sillä koodilla, missä vaikka jos toimiva oli se, missä tumma oli ykkönen, niin sitten sillä katsotte kaikki. Ja sitten kun teillä on se koko sarja, te voitte aloittaa mistä haluatte. Teillä on se koko sarja sitten, niin sitten selitätte siitä, että mikä se sana tai annettu viesti siinä on. Sen pystyy päättelemään, koska eli jos me aloitetaan vaikka tästä, ja sitten se onkin tarkoitettu, että se alkaa tästä. Niin jos tuossa lukeisi vaikka. Jos se lukisi vaikka oikkelism, niin sitten me voidaan miettiä, että okei, mistä kohtaa, oliko se elism oikki. Se onkin näin, kato, tämä mä siirretään tuonne alkuun, eli se johtuu, kato, mistä aloittaa, niin se olisikin moikkelis. Eli tämmöinen pieni CIA-päättelykyky pitää olla tässä. Okei, nyt mä kerron sitten ratkaisun, jos haluatte selvittää itse, niin lähtekää selvittää. Kirjoittakaa se merkki, mikä on, niin ottakaa se ylös, ja sitten voitte lähteä sitä eri suunnista katsoa, mistä kohtaa haluatte aloittaa sitä ja kumpaan suuntaan ja niin edespäin. Sehän voi olla myös toiseen suuntaan se. Mutta nyt tulee ratkaisu. Eli vaalea oli ykkönen, eli alaspainettu oli ykkönen ja nolla oli tumma. Silloin tulee tämmöiset, kun mä oon pistänyt ne kaikki 9 lehteä siihen. Sitten tuli tämmöinen kuin icap.org.c, eli tämä on luultavasti nettiosoite. Ja itse asiassa onko mun se sivu tuossa auki vielä? Se on icap.org.c, niin toi c siirretään silloin tonne. Eli se icap.org, koska mä päättelin, että se on silloin nettiosoite, kun siinä on .org on tuossa. Niin aloitin sitä alalehestä, niin se ei ollut se oikea lehti ilmeisesti, niin mistä pitäisi aloittaa, niin mä päättelin sitä, että se on sitten icap.org. Eli sitten tulee tämmöinen sivusto. Ja tämähän palaa siihen, mikä tässä ylhäällä oli. Eli tämä oli sen tämän ryhmän tekemä ilmeisesti. Ja itse asiassa sen jälkeen meninkin katsoa tätä viestiä, niin tässä jotain luki siitä vissiin. Että Eli nämä, joita lukee, että nämä on ilmeisesti tehnyt sen, ajattele syvästi, Think Deep oli se viesti, tai niin kuin niiden tämän teoksen nimi. Ja näitä ihmiset tosiaan tekee myös. Ja tämä on tehty jopa yhden yön aikana, jos mä oikein ymmärsin tästä. Tai että onko sen yössä. Mä tässä ei nyt lue, mutta tämä niinku viittaa siihen, että se olisi tehty yössä. Ja ne muutamia kuvita, mitkä ilmestyy todella nopeasti, ja on nähty sitten myös valopalloja niin kuin muodostumassa niitä, mitä mä oon videolla näyttänyt, muun muassa siinä parhaita todisteita avaruuselämästä, niin muun muassa siinä videolla se 3-osainen webinaari, mikä löytyy ilmaiseksi mun kanavalta. Luento kautta webinaari, 3 tuntia. Parhaat todisteet avaruuselämästä ja miksi he ovat täällä. Siinä on myös se lopussa vähän kertoa, miksi ne vierailee täällä. Aluksi todistetaan, että ne vierailee täällä, on hirveästi todisteita. Sitten olisi voinut tehdä vaikka 100-tuntisen webinaari, jos olisi kaikki mahdolliset todisteet. Ei varmaan 100 tuntia riittäisi, mutta mä keräsin siihen niin kuin parhaat. Mutta siihen olisi voinut paljon laittaa lisääkin. Mutta se oli vähän tämmöinen viesti, eli sicap.org ja se vie tämmöiselle sivustolle sitten, missä on niin kuin. Mä en tiedä, onko tämä Ranska vai Italia, mikä tämä on, mutta tai joku ilmeisesti ranskalainen sivusto, ja nämä on sitten kiinnostunut myös maan ulkopuolisesta elämästä tällä, ja täällä on jotain kirjoja myös myynnissä ja kaikenlaista. Nämä on jonkinlainen tutkintapodcast-juttu tämä on, mä oikein osaan. En osaa ranskaa tai italiaa kumpaa tämä onkaan. Tutta la vita davanti,
Varmaan kuulostaa enemmän italialta toi. Per Montil Italia e si con mimo. Italia oli tää kieli. Tossakin käytiin mun sijaan. Ei päättele kyllä, vaikka en osaa kumpaankin kieltä, niin pystyn tuosta päättelemään tuosta tutti-sanasta jo, että se on niin kuin Italia. Ja sitten siitä, kun sanottiin italiana tai jotain, niin joo. Joo, eli tämmönen pieni mysteeri oli meillä tässä, ja ei mitään, nähdään tulevilla videoilla, jos lisää tulee tosi pinärviästä, ja mä itse asiassa on näitä aikaisemminkin ratkonut, nämä on mielenkiintoisia. Katsotaan, millaisia peloille tulee, ja niitä on tosiaan sitten löytyy tämmönen sivusto kuin cropcircaconnector.com. Tuossa on nyt uusimmat kuviot, mennään katsoa, onko tää mitään mielenkiintoista. Äskeistä ei varmaan täällä ole vielä. Tai jo, miten tämä menee? Otas nyt 2-3 kautta. Suoraan näin. Ei, mä tuosta toin. Juu. Nämä on vähän jännät sivut, että täältä ei suoraan niin kuin pääse sinne 2-3 täältä valikosta. Ei kun tuosta olisi päästä. Tämä näyttää jotain nyt vuonna 95. Täältä piti ottaa sitten No täältä sit saa, joo. Tää vähän ennästi tää sivusta. Right. Okei, okay. Nää on tullut niinku tässä hiljattain. Tää on mielenkiintoisen näköinen näissä on yleensä parhaat, kun mennään tänne comments-osioon, onko täällä lisätty mitään, niin täällä ihmiset yleensä tulkitsee, niinku tässäkin on verrattu sitä, että tää on niinku ilmasuunnat, tutka. Ja tälleen, niin täällä on sitten mielenkiintoisesti. Tässä on sitten joku aikaisempi kuvi, mikä on ollut vastaavanlainen. Nämä yleensä vertaa näitä keskenään ja sitten täällä on kaikki oman laskelmia tehty. Kun joskus niissä on myös sitten niin kuin, on päivämääriä, eli näkyy planeettojen asennosta, että okei, tuolla on, tämä on niin kuin aurinko ja sitten tässä on vaikka noin tietyt planeetat, niin mikä on lähinnä maasta planeetta, ei kun maasta, kun lähinnä aurinkoa oleva planeetta. Näistä kiertävistä radoista pystyy päättelemään sitten, missä kohtaa ne on noissa asennoissa, eli mikä päivä on silloin. Että okei, tammikuun 5. vuonna 2024 on tuommoinen tietty päivä, niin näissä myös kerrotaan sellaisia viestejä, eli mielenkiintoista. Mutta oiraat, joo, mä voisin ehkä lukea tuon kohta myöhemmin, käydä tsekkaamassa, mutta kiitos teille, että katsoitte videon ja nähdään tulevilla videoilla ja nautitaan kesästä. Meitsillä on nyt manifestointiprojekti jatkuu, jos haluatte auttaa siinä, niin videolla löytyy tilinumero, minne voisit vaikka lahjoittaa, jos siitä tuntuu. Nähdään tulevilla videolla, se on morjens.